hemmettiä oikeesti. Oi jumalauta, saatanan perkele. Vittuuni saatana. 2 tilaajaa. Tehdäänkö yhdessä video nyt? Tänne on 2 tilaajaa. Ai jaa. Ne jotka tykkää Janne videosta, niin ottakaa pitkä tämä. Oikeesti tämä on niin pitkä. Ottakaa sitä. Ei vaan Aki. No. Me voitais Aki yhdessä alkaa tekemään pelivideoita. Pelivideota. Niin. Kai sitä vois kukaan niin vittu. Tääkö tää jos tää saat 2011? No 20, se on 20 tilaajaa, kato. Mä en vielä sitä saanut, mulla on 14 tilaajaa. Ei vaan takanen niinku, että voitais tehdä yhdessä farmista video. Vai mitä sä sanot? Kyllä sitä vois, mutta mulla ei oo farmi, niin vähän paskapuoli. Hommaappa se 2011. Vois, jos joku vaan viisi antaa mulle 20 tai 30. Tai koittakaa lähettää tolle, jos meinaatko kysyä Steamia. Steamia. Niin, sen sais sieltä. Kyllä mä sen tiedän, mutta ne jotka oikeesti haluaa, että mä vittu otan sen Steamin. Niin en oo todellakaan mitä vittu Steamia. Mulle riittää. Kannattaa mennä, tiedätkö minkä takia? Aki. Se meinaan oikeesti, sieltä saa hyviä pelejä. Ja se saa vittu ilmaiseksi jotain vittu pari peliä. Sieltä saa meinaan pelejä. Vai mitä se sanot? No kyllä se jotain peliä saa. Tuu vaan tohon. Kai sitä vois niinku harkitakki. Niinpä. Ja te me ei oo sitten homoja. Ei ne. Me ei olekaan mitään homoja, mulla on kaverita vaan tässä. Niin ollaan. Me ollaan kuitenkin vanhoja koulukavereita. Niin ollaan. Laittakaa ne vittu, jotka... Haukko meitä satana homoiksi, satana. Niin. Ne saa pitkän vittu, saa pitkän perkeleen vittu. Satana Niin. sepaani pelissä. Niin on. Mo.